Tässä on kunnon pojat, moi! Nyt pelataan pilkkiä. Kannattaa muuten tilata Gangster Waffle, se on mun hyvän kamun kanava. Tosiaan meillä on nyt 26 ahventa ja 2 kivinilkkaa ja nyt jatketaan täältä näin. Tuossa on mun dokki. Kaikki dissaa mua aina koulussa tämän kanavan takia mukaan, että joku puhuminen on tylsää, kun mä mukaan huuan tähän mikkiin. Huuanko edes? Laittakaa kommentteihin, jos huuan. Pitää lopettaa, en ite edes huomaa. No, palataanpa kohta. Tämä video mun piti käydä äsken huusissa. Joo, tosiaan nyt mulla on tilaajia, niin pitää näyttää vielä yhden kamun kasvat, sen toisen tekijän kasvat. Söikö mulla muuten äsken? Pitää kahtoa. Ja tossa on tommonen valikko, mistä voi ottaa toisenlaisia matoja. Oon menettänyt muuten aika monta uistinta. Joten nyt jatketaan. Tai jätty onkia jo tyhjäksi. 26 kappaletta ahventa ja 2 kappaletta kivinilkkaa. Mennään vaikka katkaisin vertaa. Tän ukon nimi on muuten Agentti 007. Tähän reikä. Kattokaa. Me ollaan nyt täällä. Täällä kannattaa pilkkiä. Sieltä saa paljon kalaa. Nyt on tähän reikää. No niin, ja nyt jatketaan taas videoa. Tuossa kävi pikkuvelit jotakin. Mutta ei taidettu saada yhtään kalaa nyt tällä videolla, mutta ainakin puhuin aika paljon, niin kuin huomasitte. Saa nähdä, saadaanko tässä lopussa vielä kalaa. 5, 4, 3, 2, 1. Joo, ja moi tässä jo valmiiksi. Tää loppuu ihan kohta. No katohan, siellä söi isokin kala. En vaan huomannut. Tuijotin toista puhelinta. No, mä teen tästä sit jatkossa huomennakin videoita.